another one. Ja Herra pyysi minua laittamaan sen puisen saarnastulin taivaasta siihen toiseen, mutta siinä toisessa oli jo joku toinen paikalla. And so, Joten for a moment I wondered how. There's one already. ihmettelen, että siinä on jo saarnastuoli. Where is she going to? Okay, thank you. So listen to this. Kuunnelkaahan tätä. There is another pulpit. Siinä on toinen saarnastuoli. And he's telling me to take this one and put there. Ja hän pyysi mua ottamaan tämän tässä ja laittamaan sinne. So the moment I lifted like this, Joten se hetki, kun nosti sen tällä tavoin, I found out that the hands of God the Father himself were still holding the pulpit. huomasin, että Isä Jumalan itsensä kädet vielä pitelevät siitä saarnastuolista kiinni. That is a serious thing to say. Tämä on vakava asia sanoa. I touched the hand of God the Father himself. Kosketin itse Isä Jumalan käsiin. And I understand that responsibility requires God himself. I understand the message. Ja ymmärrän, että tämä vastuu tarvitsee itse Isä Jumalaa. But the moment we lifted like this to take it, the other pulpit disappeared. Mutta se hetki, kun me nostimme se tällä tavoin, niin se toinen saarnastuoli katosi. And then we put it at the position and like this. Sitten me asetimme sen paikalle tällä tavoin, Until it fitted. kunnes se oli sitten paikoillaan. And then I woke up from that vision of December 8, 2021. Sitten heräsin tästä näystä 8. päivä joulukuuta 2021. That is the most important message right now going globally. Tämä on kaikista tärkein sanoma tällä hetkellä mennä globaalisti. The message of restoration of the pulpit. Saarnastuolin ennallistamisen sanoma. Restoration of the institution of the pulpit and the function of the pulpit. Saarnastuolin instituution ja funktion ennallistaminen. So I am going to come to that. Just give me rapture of the church, the coming of the Messiah. Käydään läpi, mitä näimme eilen liittyen Messian tulemukseen, seurakunnan And the ylöstentaukseen. people are up there with scripture. Today we are a bit in a hurry because the last day we don't have Että siinä viimeisellä ehtoollisella, at the Last Supper, siellä viimeisellä ehtoollisella, when Jesus is having the Last Supper and Judas Iscariot just walked out. He eli ulos. Jesus is having the Last Supper Jeesuksella on se viimeinen pyhä and ehtoollinen. Judas Iscariot the Lord Jesus now spoke to them. Herra Jeesus puhui heille, And he spoke to them ja hän puhui heille, and he told them ja hän sanoi heille, that he was going to go. And if he goes away, he would come back for them. ja jos hän menee pois, hän tulee takaisin heidän luokseen. So he was calming them that their hearts may not be troubled. Hän tuli heidän luokseen, jotta heidän Kill him. koska nämä juutalaiset suunnittelivat tappaa hänet. But they did not want to do. John 13 verse 33 in a hurry. Now we have a few scriptures, 13, 33, 13. My children, I will be with you a little longer. Hän sanoi, lapseni, vielä vähän aikaa minä olen teidän Only a little longer. Lapset, vielä vähän You aikaa will minä olen look teidän for me. kanssanne. Yeah. So I tell you now, where I'm going, you cannot come now. Ja niin kuin sanoin juutalaisille, mihin minä menen, sinne te ette voi tulla nyt. Simon Peter asked him, Niin Jeesus vastasi, where I am going, you cannot follow now, but you will follow me later. mihin minä menen, sinne sinä et voi nyt minua seurata, mutta vastedes olet minua seurata eilen. When I shared with you the vision of the Messiah coming, Kun jaoin teille se the identity of the church, I saw it took glorified and otettiin ylös. and that church I saw him take, I defined yesterday how they live. Että kuinka he elivät elämäänsä. If you look at the Sermon on the Mount, Jos niin siellä Jeesus puhuu taivaan kansalaisista. and he's talking to them about walking the
salt of the earth, the light of the earth. maan suolasta, maan valosta. He's talking about the true disciples, the Vääristä ja oikeista profeetoista. that entire conversation is Jesus trying to define the citizens of heaven. Tässä koko keskustelussa Jeesus yrittää määritellä taivaan kansalaisia. To the door of heaven. Sinne taivaan ovelle. Then you find him talk about Matthew chapter 6. Not everybody that says to me, Lord, Lord, will enter the kingdom of heaven. Jossa hän sanoi, että eivät kaikki, jotka sanoo minulle Herra, Herra, tule pääsemään Jumalan But valtakuntaan. only the one that does the will of my Lord. They are the salt of the earth. They are the light of the earth. Hallelujah. Joten Herra näytti, että ne, jotka kävelevät sillä kapealla tiellä, ovat maailman valkeus, ovat maailman suola. Halleluja. Coming, that this prophecy is about to be fulfilled, then he sends me now to Helsinki. Hän lupasi, että hän tulee takaisin, ja nyt kun hänen tulonsa on lähellä, hän lähdet seurata You häntä. may follow him there. Seurata häntä sinne. And he says in John 14:1 and 3, he says, Ja hän sanoo Johannesta 14 jakeet 1-3. he says the following. Hän sanoo seuraavaa. He says, do not let your hearts be troubled. Hän sanoo, älköön teidän sydämenne olko murheellinen. You believe in God, believe also in me. Uskokaa Jumalaan, uskokaa myös And he minuun. says in verse 2, Isäni kodissa, hän kutsuu taivasta isän kodiksi. that is where I saw them going and entering. That's why I have come here. Sinne näin heidän menevän, siksi olen tullut tänne. I have seen Hallelujah. Halleluja. I have seen your departure from the earth. Olen nähnyt, kuinka lähdette tästä maailmasta. That is essentially what I am announcing here. Tämä on sitä, mitä julistan täällä. That I have seen the departure of the church in Finland. When the day comes, the Finnish church that prepares, listen to this instruction and prepare, be holy. I have seen their Kun he kuuntelevat näitä ohjeistuksia ja elävät pyhyydessä, olen nähnyt teidän pois lähtönne täältä ylöstempauksessa. I've seen your entry into glory. Olen nähnyt teidän sisäänpääsyn kirkkauteen. Because in that vision, when he comes in the sky and the golden crown, I have seen his golden crown. I have seen the Lord. Kun hän saapuu ja sinne taivaalle kultaisen kruunun kanssa, olen nähnyt Herran, On tavan this Herran. vision, I also meet the Ancient of Days. Tässä näyssä myöskin kohtaan sen muinaisen, vanha-ikäisen. I just want us to be clear. Haluan, että tämä on nyt selvää. Speaking daily, when I fall asleep daily. Tämä on kriittisen tärkeä missio. Joka päivä hän puhuu minulle ääneen. Okay. So now, Joten nyt I said, sanoin, departure from the earth. tämä on hyvin kriittisen tärkeä. Kuulette, mitä hän julistaa täällä, että kohta tulee pois lähtönön aika maailmassa. So we need to prepare for that departure and that entry into glory. Say, Ja hän jatkaa sanoen, in my father's house are many rooms. If it were not so, would I have told you I'm going there to prepare a place for you? Verse 3. minun isäni kodissa on monta asuinsijaa. Jos ei niin olisi, sanoisinko minä teille, että that you also may be where I am. ja otan teidät tyköni, että tekin olisitte siellä, missä minä olen. In the glorious rapture of the church, Että Messian tulemus seurakunnan loistelijassa kirkastumisessa ylös kunnan kalenterin seuraavaksi tärkein tapahtuma. and he's saying Ja hän sanoo, that loppuunsa. so the prophecy I'm giving here is very, very consequential. Joten tämä profetian koska kun se täyttyy, niin sitten seurakunnan aikakausi on tullut loppuun. I have given some prophecies Jotka tulevat täyttämään ahdistuksen ajassa. Olen antanut niitä ja laittanut ne YouTubeen. like the
earth, and we were terrified because the planets, they knocked each other. It was big terror. Ja kuinka ne putolevat maailmaa. Herra laittoi minut siihen näkyyn ja me pelkäsimme, me olimme täällä maailmassa. Oli And that you may go into your eternity with God. Tämä on hyvin tärkeää, että jaan tämän sanoman teille. The whole universe was created in about 6 days. Herra sanoi, että koko Place for you. How stunning is it now? Mutta nyt hän on ollut niin pitkään valmistamassa teille asuinsijaa, kuinka I want to share on the New Jerusalem. He showed me the vision of the New Jerusalem. I have seen the New Jerusalem. kun saatan päätöksen tämän ekan osan, niin sitten haluan puhua teille uudesta Jerusalemista. Sanoman teille, älkää huoliko, vain seuratkaa minua tässä. And so we saw very clearly Joten me näemme erittäin that the selvästi, judgment of God is coming. että Jumalan tuomio on tulossa. Put Job chapter On tulossa. and God has a plan for the church. Ja Jumalalla on suunnitelma seurakunnalle. He wants to remove you from here before the judgment. Hän haluaa poistaa teidät täältä maailmasta. A nation, Minä tiedän, että te tiedätte, että minä olen hän, joka kulkee maailmassa tuomiten kansakuntia. Haiti, Chile, Chile, Mexico, Mexico, Philippines, Filippiinit, COVID, COVID. idol worship, Herra tuomitsee epäjumalan palvonnan. telling them, please repent, Sanoin heille, tehkää parannus, that they may prepare for the king. jotta he voivat valmistautua kuningasta varten. So- Ja minä tiedän lunastajani elävän. And that in the end he will stand on the earth. Ja viimeisenä hän on seisova multien päällä. And after my skin has been destroyed, yet in my flesh I Minä nähdään Jumalan. Hallelujah. Halleluja. And then he says, so Randy, just be sober, and then I'm able to handle the message today. And so he says, I myself will see him with my own eyes. Ja minä tulen hänet olen minä näkevä apunani. On hyvin voimallinen lupaus In the Old Testament, vanhassa testamentissa about the glorification that I spoke about yesterday. siitä kirkastumisesta, josta puhuin täällä eilen. The Lord Suurempi palkinto, jonka hän on asettanut seurakunnan eteen. the promise of glorification. Kirkastumisen lupaus. And we saw yesterday that that should be able to change everything, how you navigate. We gave the example of Daniel, Shadrach, Meshach, Abednego. Me annoimme teille esimerkin Danielista, Shadrach, Mesach ja Abednegosta. We gave the example of the first church. A victorious Christian life. They are now accepted to be killed for the gospel. Annoin teille myöskin esimerkin alkuseurakunnasta, kuinka he hyväksyivät, että heidät tapetaan. He elivät menestyksekäs. Church must be removed from the earth. Ja seurakunta poistetaan maailmasta. And then the Lord will now establish the glorious throne of the Messiah through judgment, Ja by sitten judgment. Herra tulee asettamaan sen. Those who are not here, I just want to touch a little bit of that judgment so we can start today. Ennen kuin menemme jos katsotte, mitä tapahtuu Jesajan kirjassa 20, Isaiah 24 talks about the book of Revelation, talks about the tribulation. se puhuu ilmestyskirjasta, And that ahdistuksen scripture in Isaiah to 19 and connecting even to the eternal state, because at one point he says the earth fades away. This earth disappears. Eli hän yhdistää sen ihan ensimmäistä Mooseksen kirjasta. Yesterday I said Eilen sanoin, that it's a great honor for me to come to Finland to talk to you about että this. mulle on suuri kunnia tulla Suomeen puhumaan teille tästä. Because I said
asettautunut and comfortable, ja mukavuusalueella. and they don't know what the Lord has shown me is coming. Ja he eivät tiedä, mitä Herra on näyttänyt minulle tulevan. They are comfortable preparing their homes on this earth, their education, university, marriage, settling. He ovat sellaisessa mukavuusalueessa perheensä kanssa, koulutuksessa, hakevat uraa, luovat ja näin. And it's like a big train that is moving at high speed. Every nation. Or a big ship in the ocean, Tai suuri laiva siellä valtamerellä, moving high speed with nuclear power. joka menee semmoisella ydinpommin voimalla se And eteenpäin. every nation is in there. Ja kaikki kansakunnat ovat sisällä siellä. And what they don't know Mutta se, mitä he eivät is tiedä, that there is laser pointed accuracy of the wrath of God also coming at the same speed. että on semmoinen oikein Jumalan voima ja siis viha, joka tulee, tuomio, joka tulee myöskin kovalla tahdilla sitä vastaan. And he says when they collide, nobody will escape. Ja hän sanoi, että kun he yhteen törväävät, kukaan ei pääse pakoon. That's why I say that he says like during the days of Noah, meaning the judgment will be global, total, nobody escapes. Hän sanoi siksi, että aivan kuten oli Nooan päivinä, tarkoittain, että kukaan ei pääse pakoon sitä tuomiota, se on globaali. And that's why it's an honor for me to share this with you that you may know and prepare. Siksi tämä on suuri kunnia jakaa tämä teidän kanssanne, jotta voitte tietää ja valmistautua. This is how he describes the judgment that's coming. He says, see, the Lord is going to lay waste the earth. Näin hän kuvailee sitä tuomiota, joka on tulossa. Hän sanoo, katso, Herra tekee maan tyhjäksi. Isaiah prophesied to different nations, different communities, but now here is talk about the earth, the whole earth. Jesaja profetoi eri yhteisöille, eri maille, mutta nyt hän puhuu tässä. And he says, see, the Lord is going to lay waste the earth. Katso, Herra tekee maan tyhjäksi ja autioksi. King James says, we rather read King James in a hurry. Kuningas Jaakob hävittää maan ja autioittaa sen tyhjäksi. Look everybody, it's Katsokaa. like he takes it Aivan kuin hän ottaisi sen and pour. ja sitten kaataisi. Tyhjäksi ja He autioksi. maketh it waste Mullistaa sen muodon and turneth it upside down ja hajottaa sen asukkaat. and scatters abroad the inhabitants thereof. On the cockroaches. Aivan kun kaataan tällä tavoin ja sitten sieltä tulee jotain koppakuoriaisia ja sitten hän pum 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 niillä jaloilla tallaa ne. It's a very serious judgment coming to the earth. They're living normally every morning. Tosiaan- But one day, that wrath will collide with the vain mukavuusalueellaan, mutta eräänä päivänä Jumalan because tuomio today in the tulee church they iskemään siihen. prefer to preach prosperity. The Lord is warning you that you may take your salvation more seriously and prepare to get out of here before this happens. Mutta nyt Herra varoittaa teitä, jotta voitte ottaa pelastuksenne paljon. This is very serious. This message is meant to empower you to go and tell Finland, please prepare for your maker. Prepare for the king. Tämä sanoma on tosi vakava ja tämän pitää kuninkaanne tuloon. And so I bless you, my daughter, the counselor, with your husband. I bless you Siunaan there. teitä, Ina, siellä I miehesi bless you in kanssa. the mighty name of Käyneet They myös have seen Keniassa. the revival we are talking about. He ovat nähneet sen herätyksen, mistä me puhumme. But listen to this now. Mutta kuunnelkahan mua nyt. He's saying Hän sanoo, that this is what is coming to the earth, and he will totally empty out the earth. hän sanoo, että hän täysin tyhjentää maailmaa. And yet today people are investing on the earth. They're spending all their effort investing on the earth, not the kingdom. Ja tänä päivänä Is to prepare you for the message of the restoration of the pulpit. siksi sanoin, että haluan jakaa tämän. Tämä Thereof, verse 2, I know that you are awake. He says, and it shall be as with the as with the buyer, as with the seller, as with the lender, as with the borrower, as there will be no social ranking. He will
put all of them to judgment. Ei tule olemaan mitään sosiaalista semmoista statusta. Hän laittaa kaikki samaan tuohon tuomioon. Ja niin kuin kansan, That when the wrath of God comes, kun Jumalan tuomio tulee, it does not consider social status Eihän or kat- wealth. mikä sun status on, sun titteli tai paljon sulla on rahaa. That's why this is really very important. Siksi tämä on tosi tärkeää. Because he says it will not matter whether you are a billionaire or you are just someone or you are first world Finland or you are third world Kenya. Ei ole väliä, onko se joku miljardööri tai oot sä köyhä, oot sä Keniasta vai Suomesta, teollisuusmaasta tai kehitysmaasta. They are all going to be judged under the same judgment. It's unbelievable. Kaikki heidät tuomitaan saman tuomion alla, se on uskomatonta. And right now we live Jossa tämä status ja tittelit on niin even in the tärkeitä. church, pastors rank people according to social status. Jopa siis seurakunnassa tehdään tätä statuksen mukaan And he rankataan says ihmisiä. here, Ja hän sanoi tässä, the land verse 4. maa tyhjentämällä tyhjennetään ja ryöstämällä ryöstetään, sillä Herra on tämän sanan puhunut. Ja The earth mourneth and fadeth away. The world languisheth and fadeth away. Prosperity and the civilization of man to rubbish. You rubbish it. maa murehtii ja lakastuu, maanpiiri nääntyy ja lakastuu, kansan ylhäiset maasta nääntyvät. Judge so severely like this. Miksi Jumala tulee tuomitsemaan näin vakavasti tällä tavoin? Because Koska and forever. ja ikuisesti. And I asked God the Father, Ja kysyin Isä Jumala, bothered me, so I asked him, se häiritsi mua, niin kysyin, Lord, Herra, did the Trinity split on the day the Messiah was crucified? sinä päivänä kun Messias ristiin ristiin naulitsemisen niitä yksityiskohtia, mitä kaikki te ette tiedä. And so, Joten that night, because of how important that is, tuona yönä sen tärkeyden tähden kolmiyhteinen Jumala ei rikkoutunut. and the Trinity will never split. Ja kolmiyhteinen Jumala ei koskaan So now jakaudu. you understand who was hanging up on that cross. Nyt ymmärrätte, kuka roikkui tuolla ristillä. Täytenä Jumalana. So God the Father does not understand why you would reject the salvation of grace he brings to you. Isä Jumala ei voi ymmärtää, että miksi hylkäisitte World. If you reject Christ, then he will subject you to the same judgment he has prepared for restoring Israel and finishing up the 70 years of judgment. tuomioon kuin Israel. And so, Joten this is very serious, he says. tämä on vakavaa, hän It will sanoo. be total devastation. Se tulee olemaan täysi tuho. The earth is also everlasting covenant. Maa on saastunut asukkaittensa alla, sillä he ovat rikkoneet lait, muuttaneet käskyt. To judge Finland. Että Jumala ei halua tuomita Suomea. Not at all. Ei todellakaan. He's saying it is mankind that causes this. Hän sanoi, että se on ihmiskunta, joka saa sen Because aikaan. Tämä on se tie. you walk only here. Don't go this way, don't go this way. Kävelet vain tästä, älä mene The boundary. mutta sitten ihminen oli tottelematon ja ylitti sen rajan. And look what they did. He says they Lait, and muuttaneet you know käskyt. that happened in this country. Ja tämä tapahtui tässä maassa. They changed it from what the Lord said. Now they say a man can take a man and be married. Ymmärrättekö, miksi hän täytyy They tuomita? have transgressed his law. He ovat rikkoneet hänen lakinsa. They have not taken the word of God correctly. Eivätkä ole käsitelleet Jumalan sanaa oikein. They have changed it
It should address them according to their modernism. You are going to see the message tonight. It's going to be very powerful. He ovat lihansa. Because now they say liberal theology, to Liberal bring it theologia. up, to bring in their level of development. He ovat siellä liberaaliteologiassa niin, että se evankeliumi sit sopii heidän Ancient pulpit from heaven that it tells me put it back. mutta tulette näkemään, että se on väärin tämän muinaisen saarnastulin näyn kautta, jonka Herra sanoi, että aseta se takaisin. Tämän takaisin Keniassa, niin herätys räjähti, Because it's a revival of holiness. koska se on pyhyyden. Let us prepare Finland. Sellainen herätys, että Messias on tulossa, valmistetaan Suomi. It is totally Me sillä ei mitään sen kanssa tekemisissä, jossa ne sanovat raha, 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 kun valehtelijat tulevat ja keräävät rahaa täällä. This is of the nation. Ja kansakuntien ikuisuuteen. And this one is of gravity now. Tämä on suuren painoarvon Because nation. Siksi se kulkee kansakunnasta kansakuntaan, And look at this kansakuntaan. now. Ja katsokahan tätä. And it says that the inhabitants of the earth are the ones who have done this. They have abused the covenant, the eternal covenant given to Abraham in Genesis. You see down there in Genesis chapter 12, the covenant of the Messiah. They have abused the covenant of the Messiah. Maan asukkaat ovat tehneet tämän, he ovat väärin käyttäneet sitä Messian kanssa tehtyä liittoa, The everlasting covenant. sitä ikuista liittoa. And today, if you see the way the word is being handled in the church, is a shame. Ja kun tänä päivänä katsot, miten sanaa käsitellään seurakunnassa, se on häpeä. You are going to see it very shortly here when I handle that pulpit, that vision. Tulette näkemään sen pian täällä, kun käsittelen tätä saarnastulin. You are going to see that the type of message you preach determines the type of salvation the people will have. Voitte huomata kohta, että se, minkälaista sanomaa saarnaatte, se määrittelee ihmisten pelastuksen. If you are giving them just sweetness, prosperity, just happiness, a gospel that they like, they enjoy, is good about them, they are going to be apostate. They are going to not know that Jesus judges sin. Jos vain saarnaat tämmöistä lihalle makeaa menestysteologiaa, niin he joutuvat luopumukseen ja he eivät tiedä silloin, että Jeesus tuomitsee synnin. He says in verse 6 as I finish, Hän sanoo jakeessa 6, he says that therefore hath the curse devoured the earth, and they that dwell therein are desolate. Therefore the inhabitants of the earth are burned, and few men are left. Meaning, when the judgment of God comes, it destroys anything that does not manifest the glory of God. kun Jumalan tuomio tulee, se tuhoaa kaikki, jotka eivät manifestoidu Herran kirkkautta. Se sanoo tässä, että sen tähden kirous kalvaa maata ja sen asukkaasta syystä se kärsivät. Sen tähden maan asukkaat kuumuudesta korventuvat ja vähän jää ihmisiä jäljelle. I have seen myself walking and buildings are tumbling and people are running away. Olen nähnyt, kuinka kävelen ja sitten rakennukset romahtavat ja ihmiset juoksevat pakoon In another life. toisessa elämässä. And it's totally dark. The world is dark at that time. Ja maailma on pimeä tuona aikana. And he's saying here Ja hän sanoo tässä, that when the judgment of God comes, there is human loss of human life. että kun Jumalan tuomio tulee, niin tulee paljon henkien menettämisiä, And that's why kuolemia. he wants you not to be in this thing. Siksi hän pyytää, että te ette joudu tähän asiaan mukaan. That's why I have come to tell you about how to prepare and go into the safety of the Lord. Siksi olen tullut kertomaan teille, kuinka valmistautua ja pääsemään Jumalan This is turvaan. a beautiful message of hope. Tämä on kaunis toivon sanoma, Because he says koska hän sanoo, that the earth becomes desolate and then even the inhabitants are reduced. The judgment brings them down. että maasta tuli autio ja myöskin ihmiset kuolivat. Ja And he says the curse devours the earth. So you see, Isaiah 24 is like a bridge. It goes all the way to Genesis chapter 3, verses 14 to 19, where the curse came from. And he's going all the way towards the tribulation. And he says the earth disappears and then the new earth, the new heaven. So it really connects Isaiah 24. It's very powerful. tämä tosiaan niin kuin yhdistää sen ensimmäisen Mooseksen kirjan 3 siihen ilmestyskirjan saakka, kuinka tulee In verse maakatoa. 7 he says, Hän sanoi jakeessa 7. and then he talks about how the discourse, the word, the drinking, the parties will come to an end. Hän puhuu tässä, kuinka kaikki diskot ja kaikki yökerhot ja juhlinnat tulevat The target, loppuunsa. the target is verse 23, the last verse. Ja tämän nyt kohta
moon shall be confounded, Ja 23 hän sanoo, ja kuu and the sun ashamed, ja aurinko häpeää, when the Lord of hosts shall reign in Mount Zion, sillä Herra his ancients gloriously. ja hänen vanhintensa edessä loistaa So kirkkaus. he says the enthroning of the Messiah for the millennial reign. Joten hän sanoi, että tuossa See the destruction of the earth. kun katsot ilmestyskirjan 8, niin näette maailman tuhon. Mitä on tulossa? Then you are going to take the message of preparing for the rapture more serious. Nobody wants to be in the judgment of God Almighty. Koska kukaan ei halua olla Jumalan kaikkivaltiaan. Rapture is already there. There are biblical types of rapture already. Joten me näimme eilen ensimmäinen And we see also that there are other biblical types, examples of rapture. kirkkauteen. And then 2 Corinthians 12 verses 2 to 4, we see that Paul was also know very well that those that are following very closely, you know that many times he takes me into glory. Niin, että Herra ottaa minut muuta kertaa tuonne kirkkauteen hänen valtaistumensa eteen. I knew a man in Christ above 14 years ago, whether or not, or out of the body, I do not know. God knows. Tunnen miehen, joka on Kristuksessa. 14 vuotta sitten hänet temmattiin 3. taivaaseen. Oliko hän Just fall asleep like this. kun vain nukahdan tällä tavoin? Then instant, whoop, you are standing before the throne. Niin välittömästi Instant. seisot valtaistumen Just edessä. asleep like this, and then Jumalan kirkkauden pilven, and joka he shows peittää you whatever he valtaistuimen. wanted to show you. Ja hän näyttää sinulle, mitä hän haluaa näyttää If it is sinulle. the breaking of the seal, you see that living creature coming out of the glory. Jos on sinetin Paavali ylöstemmattiin. The prophet of the Lord was raptured. Jumalan profeetat ylöstemmattiin. Ja me näimme, että Jeesus itse Into ylöstemmattiin glory. kirkkauteen. We see Philip was moved from Sen jälkeen, kun hän kastoi sen and the Lord is saying that this time is your turn. Leave your clothes here. Te olette niitä, jotka menevät yhtäkkiä kirkkauteen ja jätätte vaatteenne tänne. People are running. People run. It's a lot of chaos. On paljon kaaosta, I have kun tuo not shared päivä with you the koittaa. chaos. Ihmiset juoksevat joka suuntaan. In fact, the Lord took me in one of them. He took me one part of the world would Ja toinen valkeudessa tuona päivänä. so valossa. the Lord took me in one of those visions of the rapture. High tech. Herrat otti mut tuossa näyssä semmoiseen maahan, aivan kuten Suomi. Ylöstempaus tapahtui. The chaos. People feared to use elevator. They feared. Oli Se sen sijaan he juoksivat portaat alas. I even see a lady wearing a jean skirt and a Harmaan teepaitaa, jotka juoksivat ulos sieltä. and they are saying, wait, Jesus has come. Wait. Jeesus on tullut ja se oli jättänyt vaatteensa tuonne toimistoon. So there is a part I have not described to you, the chaos, the accidents. It will be very chaotic, a mayhem. Tulee olemaan hirveä kaos. Tulee muuttumaan välittömästi To total chaos. täyteen kaaukseen. And that's why this is a message of love. The Lord is saying, please prepare because he doesn't want you to be there. Ja siksi tämä on sanoma rakkaudesta.
That wherefore comfort one another with these words we saw yesterday before we get started. että lohduttakaa toisianne näillä sanoin. Verse 18 Jakeessa of 18. 1 Thessalonians chapter 4. Ensimmäinen Tessalonikalaiskirja. Profetialla. He say, wherefore encourage and comfort one another with this prophecy. Hän sanoi, Verses 51 as we move on. Make it verse 50. Start from verse 50. I'm a bit in a run because it's a summary and then I'll begin the message of the pulpit. Brothers and sisters, that flesh and blood cannot inherit the kingdom of God, nor does the perishing periä Jumalan valtakuntaa, eikä katoavaisuus peri katoamattomuutta. hear what is talking. Revelation chapters 2 and 3. Että tässä seurakunnan ajassa, joka on ilmestyskirja 2 In the ja church 3, age, but he brings the Holy Spirit to indwell you as a that day. mutta hän tuo pyhän hengen asumaan sinetiksi sinun lunastuksesi. Että seurakunnan aikakautena He has to infill you with the Holy Spirit because only the soul can be saved, but the flesh remained unredeemed. That's why it's always disturbing you. Conflict between the flesh and the spirit. hän täyttää teidät pyhällä hengellä, koska ainoastaan sielu voi pelastua. Haastoja ja muuta, että voitte täyttyä pyhällä hengellä. The conflict. On se konflikti hengen Why? ja seurakunnan aikakaudessa. But in the church age, Seurakunnan aikakaudessa there is an outpouring, the indwelling of the Holy Spirit, very unique. on myöskin The redemption, the glorification that I have seen of the church. Tämä on nyt se vakuutus siitä kirkastumisesta, jonka olen nähnyt seurakunnan kirkastumisesta. And he says, verse 51, Hän sanoo, is now the glorification. katso, minä sanon teille salaisuuden, emme kaikki kuolemaan nuku, mutta kaikki me muutumme. That is now the glorification that he has promised here in this prophecy. Toisin sanoen tulee olemaan ylösnousemus. I have seen it already. Olen jo nähnyt sen. In the vision of November 25, the year 2006, 25. päivä marraskuuta 2000. we were having revival meetings at the border between Kehancha-nimisessä and paikassa. at 5 a.m. the Lord showed me that vision. Ja 5 aamuyöllä Herra näytti. I saw as if a huge global earthquake had hit the earth. Ja sitten näin aivan kuin semmoinen valtavan suuri pöllysi tällä tavoin. But it was not an earthquake. Mutta se ei ollut maanjäristys, Because I saw people in their glorious bodies coming out of that dust like this. koska näin ihmiset kirkastuneissa ruumissaan tulevan siellä maasta. People coming glorified now, coming out. Hän näytti minulle, kuinka haudat avautuivat ja ihmiset nousivat kirkastettuina nyt ulos sieltä. And then Ja sitten joined where the glory of the Lord was and they entered heaven. tuossa marraskuisessa näyssä he nousivat ylös ja sitten yhdistyivät sinne kirkkauteen, missä Herra oli. I want you to know that it is the glory of the Lord that burst Haudat ja veti heidät pois sieltä, kirkasti heidät. And then January 15, which I shared yesterday, Sitten 15. päivä tammikuuta, jonka jaoin teille eilen, the year 2017, vuonna 2017, when I said he lifted me up and I saw the moment the church left the soil, kun sanoin, että hän nosti minut ylös, näin kuinka seurakunta nousi ylös maaperästä.
glorified and glorious garment. kirkastettuna ja So kirkastettu you can vaate. see, one is the resurrection of those who have died in Christ and holy and then glorified, and the other one is translation of the living. Eli toinen niistä on se kuolleiden kirkastuminen, kun he nousevat ylös. Way. Either you died already and then you were holy and you are resurrected and you must be glorified. Et vaikka kuolisit nyt ja sitten That is now the promise he has laid before the church, and he has sent me to Finland to tell you to remember the promise of glorification. tämä on nyt se rupaus kirkastumisesta ja hän on Glorification is what allows you to stand before the Lord. Tämä kirkastuminen sallii sen, että voit seistä Herran edessä. And he says, Ja hän sanoo, in verse 52, we are running perishable and will be changed. yhtäkkiä silmän räpäyksessä viimeisen pasunan soidessa, sillä pasuna soi ja kuolleet nousevat katoamattomina ja me muutumme. So he mentions the exact moment pasunan soidessa, ja tämä ei ole se tuomioiden He's pasuna. simply talking about the last trumpet calling you, summoning you to appear before the throne and worship. Hän vain puhuu siitä pasunasta, joka kutsuu teidät. Fast. Sitten ihan normaalisti syöt aamiaisen. And so when the rapture happens, Kun ylöstempaus it will be a tapahtuu, normal day. se tulee olemaan It normaali will not be päivä. inside the tribulation. So this is not a last trumpet in the tribulation. Tämä ei tule olemaan ahdistuksen ajan sisällä, jotta tämä ei ole se viimeinen pasuna. But when the rapture happens, some people will be in the boardrooms having meetings. Mutta kun ylöstempaus tapahtuu, jotkut ovat Some jossain people will be with kokouksessa, their babies carrying lunchbox taken to school. jotkut ovat lastensa kanssa, Some people will be seeing a doctor. jotkut ovat vaikka lääkäri, Others will be driving on the road. jotkut ajavat Others autoa, will be on a flight. I have seen everything. It's chaos. When it happens, it's the greatest mayhem ever. jotkut tulevat olemaan lentokoneessa. Olen nähnyt sen, se tulee olemaan valtava kaos. And so it will be tremendous. Some people will be in their homes eating lunch, Jotkut ihmiset in ovat the kotona boardroom, syömässä seeing a doctor, lounasta, surgery, whatever, on the road shopping. It will be chaos that day. ostoksilla, vaikka autolla ajamassa, oli vaikka kirurgin pöydällä. But he says, for you, you should not be surprised by that day because you live in the light. You are now aware he is coming. You can prepare. To 1 Thessalonians chapter 5, give me verses 1 and 3 in a hurry that they may understand this. Ensimmäinen He Tessalonikalaiskirja said, now 5. brothers and sisters, about the times and the dates, we do not need to. Tiedätte erittäin hyvin, että For you know that very well that the day of the Lord will come like a thief in the night. Destruction will befall them. kun ihmiset sanoo, että nyt on rauha, Destruction will destroy them like the labor pains of a pregnant woman, and they will not. niin kuin synnytyskipu raskaana vaimon, eivätkä he pääse pakoon. And then he says, when you go. You. That's why I have come here. Mutta sitten hän sanoi, että veljet ja sisaret, ette ole pimeydessä. Sisters are not in darkness, that this day should surprise you like a thief. That's why the Lord has sent. Herra on lähettänyt minut Keniasta saakka seisomaan täällä ja kertomaan teille, että Herra on näyttänyt minulle Messian lake of fire and increase the number that are going to heaven. ja sen tarkoitus on jotka menevät taivaaseen, Jumalan ikuiseen valtakuntaan. And so, Joten look at what happened. katsokaa, what mitä I'm saying. tapahtuu, jakeessa 23. Someone asked him, Lord, are only a few people going to say to them, Niin hän sanoi heille, make every effort to enter through the narrow door because many tästä ovesta, sillä monet sanon minä teille, koittavat päästä sisälle, mutta eivät voi. look at this
Herra lähettää minut tänne julistamaan, että Messias on And he tulossa. says, because the judgment of God is coming, inescapable, is universal. Ja olemme nähneet Jesajan kirjasta luvussa 24, tuhoamaan kaiken. All these buildings you see will be destroyed. Kaikki nämä rakennukset, mitä näette, tulee olemaan tuhoajan, joka kuvailee ylöstempauksesta, niin tämä on se, minkä te kohtaatte. You meet the Lord saying, Te enter but will fail. Herra sanoi, että monet yrittävät päästä sisälle, mutta That's epäonnistuvat. why I have come to Finland. Siksi olen tullut Suomeen. That the church may be sharpened, close at the door. You will stand outside knocking and pleading, Lord, Lord, please open for us. But he will answer, I do not know you or where you come from. This is what you meet when you go into the narrative describing the day. Tämä on se, minkä kohtaat, kun menet rupeatte seisomaan ulkona ja kolputtamaan ovea sanoen, Herra, Herra, avaa meille. Vastaa hän ja Why I have come to you. tämä on nyt se syy, miksi olen tullut luoksenne. That you may not take it for granted the way the prosperity church is lying to you. Don't worry, once you're born again, it's okay. No, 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 no. Don't take it. Joo. Ja kun te olette vaan uudesti syntyneet, ottakaa ihan rennosti nyt. These are words of Jesus in red. Nämä ovat Jeesuksen sanoja punaisella. And he says Ja hän sanoo, that on that day, että tuona päivänä, ja hän ei varoittanut hinduja, did not warn the Muslims, eikä hän varoittanut muslimeja, did not warn the atheists. eikä ateisteja. He stood up and warned the church. Hän nousi ylös ja varoitti Church of Christ. Hän varoitti Kristuksen seurakuntaa. And he said Ja hän sanoi, that the owner of the house would stand up and go shut the door. And then he says, the soil, the Lord made me also roll with them in the soil and gnashing our teeth. he kieriskelevät siellä maassa, ja Herra laittoi tuossa näyssä myös minut kieriskelemään tuossa maassa, ja he kiristelivät hampaitaan. Such that when I woke up, I went to the mirror to check my teeth. I thought I crushed my teeth. Ja kun heräsin, menin peilin eteen ja katsoin hampaita, niin luulin, että olin murskanut hampaani. And people are crying. Ja ihmiset itkevät. Please no. And they're crying from inside the soul, outside. From inside like that, groaning, my He Lord. itkivät oikein sieltä sisältä ulos saakka siellä. Jesus stood up and warned the church. He didn't warn the atheists. He didn't warn the Muslims. He didn't warn the Hindus. He didn't warn the enemies of God. He stood up and warned the church, be careful, not everybody will enter. The Jumalan sulkee sen oven. Hän ei varoittanut ateisteja ja hinduja, eikä Jumalan vihollisia, vaan hän varoitti seurakuntaa. And Jesus is saying Ja Jeesus sanoo, is to sit in church, on se, että sä istut seurakunnassa. reject discotheque and Hylkäät alkoholin and be in ja church, sä oot seurakunnassa. going every Sunday morning when you wake up, Rukoilet joka aamu, kun heräät. praying before you eat every meal, Rukoilet ennen kuin ihmiselle, että Jeesus on Herra. and then when that day comes, Ja sitten kun tuo päivä koittaa, look now, katso where you come tai from. mistä sä tulet. This is tragedy. Tämä on tragediaa. That's why the Lord has 7.5 million big meeting. I should be there preparing that. Tai muuten mä voisin olla Keniassa. Run here because of this. Mutta mä olen juossuttanut tämän tähden. And I'm so blessed that Tämä ovi sulkeutuu. the Lord is saying Herra sanoo, that there is a dangerous type of salvation. Fire. että on vaarallinen pelastuksen muoto, jossa ihmiset istuvat seurakunnassa mukavuusalueellaan ja Streets.
Silloin te rupeatte sanomaan, mehän söimme ja joimme sinun kanssasi ja meidän evildoers. Mutta hän on lausuva, minä sanon teille, en tiedä missä te olette, menkää pois minun tyköäni Messian tulemusta, koska Jumalan tuomio on tulossa, mutta myöskin sen takia, että ovi tullaan And you sulkemaan. 21 to 23, 21, Ja jakeessa 23 and he says, hän sanoo, not everybody that goes to church and say, Lord, Lord, they call him Lord, they're invoking his authority. joka sanoo minulle, Herra, Herra. They call him Lord, they know him. They're in the church, they're invoking his lordship. Tunnistavat Herran herrauden, hänen voimansa, hänen They are auktoriteettinsa. calling on his name. He kutsuvat kuka tahansa kutsuu Herran nimeä ja pelastuu, mutta katsokaahan tätä tässä. It is my responsibility to Kertoa teille, ketkä näin menevän ylös ja ketkä näin jäävän jälkeen. and the instruction, how you can Sen, että jäät jälkeen ja pääset sitten mukaan. and he says, not everybody that says, Lord, Lord to me will enter the kingdom of heaven. Herra, Herra, pääset taivasten valtakuntaan, vaan se, joka tekee minun taivaallisen isäni tahdon. I am classical. No, I don't know whether it is to laugh. I don't know whether it's to celebrate. I'm not sure. Esimerkki postmodernista And maasta. the way postmodernism has entered Christianity, salvation, whereby now there is a modern salvation, Josta nyt a on moderni postmodern pelastus. salvation. God the Father. Että ainoastaan he, jotka tekevät Isän Jumalan tahdon. And you can imagine how difficult Kuinka vaikeaa on tässä postmodernista yhteiskunnassa tehdä Jumalan tahtoa. doing the will of the Father in this society might mean quitting your job, walking out of the job. Isä Jumalan Will of the Father Isä Jumalan tahdon tekeminen might involve you moving totally out. Not easy. se ei ole helppoa. In this postmodern era, people simply take the will Jumalan tahdon ja yrittävät mukauttaa sen omaan modernin elämäänsä. and that's why the Lord is warning here. Siksi pelastuksen kanssa, Nominal salvation, which is shallow. semmoisen pinnallisen pelastuksen kanssa. In the church. Tämmöinen kristillisyyden muoto, joka on niin kuin, saat niin kuin turta synnille. Liikaa, koska jos nuhtelet heitä, he kävelevät pois. The Lord is saying, be very careful with that. He has brought somebody that looks like me with all this kind of protest against the generation. Ja siksi hän on Back to the original salvation of the cross and the blood. ja sanoi, että Salvation of the fear of God. siihen Jumalan pelon alkuperäiseen pelastukseen. The first century church Hyväksyvät sen, että heidät tapetaan. in the first century church, in order to do the will of God, they lost their homes. They went to the Lähtivät jopa kotiinsa ja menivät luoliin elämään siinä. Isaiah walked naked. Walked naked. Se loistelias Herran profeetta Jesaja käveli alasti Israelin edessä tehdä Jeremia yritti laittaa ruokaa käyttäen niin kuin ihmisen ulostetta. To do the will of God. Tehdäkseen Jumalan tahdon. Daniel hyväksyy sen mennä sinne leijonien To do the will luolaan of God. syötäväksi. Tehdäkseen Jumalan Shadrach, tahdon. Meshach, Abednego, he hyväksyvät heidät, heitä se tuli sen pätsiin. so you can imagine the leijonien message. syötä-
tähän calling moderniin us to do maahan. the will of God for entry, for our own sake. Herra haluaa meitä Says, hän sanoo, many will say to me, Lord, Lord, on that day. Many will say to me on is coming. tarkoittaa, että on päivä, On joka on that day, there is tulossa. a day On päivä, that we need to prepare for. There is not prophesy in your name drive out demons, do many miracles. moni sanoo minulle sinä päivänä, jos haluat ymmärtää tämän jakeen, If you have time, you go back to verse 15 where he is warning the false profetoista. But he says, verse 23, Mutta hän sanoi jakeessa 23, the door shall. "Jää pois minun tyköäni, te laittomuuden tekijät." This is Jesus talking to the church. Tämä on Jeesus 5 ja 10 hän sanoo, Again, the door will shut. ovi sulkeutuu. But while they were on their way to buy the oil, the bridegroom arrived. The virgins who were ready went in with him into the wedding Tuli, ja ne, jotka olivat valmiit, menivät hänen kanssaan häihin, ja ovi suljettiin. So I have come to Yep. Finland Joten olen tullut Suomeen. to announce Pyydän valmistautukaa, because this is the conversation he's having with the church. koska tämä on se keskustelu, joka hän tulee sanomaan, minä en koskaan tuntenut teitä. The same Jesus that says, please knock and he shall. Onwards he says, Ja jakeessa 11 ja 12 hän later sanoo, others also came, Lord, Lord, Lord. Apply to tell you the truth, I don't know you. mutta hän vastasi ja sanoi, totisesti minä sanon teille, minä en tunne. Instruction. Jakeessa 13 on ohjeistus. Keep watch Valvokaa siis, because you do not palveilla, be expectant. Keep your eyes Odottakaa. up. katsokaa ylöspäin, Remove your eyes. mene Be sydämeenne, on guard. valvokaa. He is coming. So that your citizenship is not of this country, therefore of this world. Eilen me näimme, että teidän kansalaisuutenne ei ole tästä maasta, tästä kansakunnasta. And we saw very clearly yesterday Eikä hetkeä. he warns about eating and drinking and living normally. Hän varoittaa syömisestä, juomisesta, normaalista elämästä. He says it is like the wicked days of Noah 17 verse 32. Luukkaan evankeliumi. He says, Hän sanoo, remember, Texas is trying to disturb us for whichever reason. Texas, don't do that here. Wife. muistakaa Lootin vaimoa. And he says Ja hän sanoo, that Lot's wife served the angels, served them. So they spoke with her why they have come. Lootin vaimo palveli niitä enkeleitä, jotka Jumalan sana oli puutteessa tuona aikana. But Lot's wife, Mutta Lootin vaimo, she fellowshiped with the angels at night hän oli keskustellut enkeleiden and kanssa yöllä served them. ja palveli Physically, her hands and walked her out through the gate. yhdessä kohtaa hän niin kuin vitkasteli ja enkelit ottivat fyysisesti hänestä kädestään kiinni ja veivät hänet ulos porteista. Warning to the church in Finland Herra on lähettänyt minut nostamaan seuraavan varoituksen Suomelle. that being born again, you say, I've received Christ and sitting in the church, does not mean enter. That he already caught your hand, removed you from out and brought you in, does not mean entering heaven. Se, että hän otti sua kädestä kiinni ja toi sut sisään, ei vielä tarkoita, että sä pääset taivaaseen. You have to process. Elämää päivittäin pelossa ja vavistuksessa. And number 2, Ja numero 2, obedience, obedience, obedience to the instruction of God. kuuliaisuus, kuuliaisuus, kuuliaisuus.
wrote to the church. Siksi niissä 7 evankeliumissa 7 kirjeessä, gospels, 7 epistles, 7 kirjeessä, 7 letters 7 that kirjeessä, he wrote to the church. jonka Jeesus kirjoitti Each is saying, joka ikisessä niissä hän sanoi, kenellä on korva, kuunnelkoot, mitä Herra seurakunnalle sanoo. whoever has ears, listen to what the Spirit of the Lord obey. Hän sanoi, kuunnelkaa ja totelkaa. And he's saying, Ja hän sanoo, the dangers of loving the world the way you see the church in Finland loves the world. se vaara rakastaa maailmaa, aivan kuten näette Suomen seurakunnan rakastavan maailmaa. There are some people, when I arrived, I invited them to come. Oli joitakin ihmisiä, kun saavuin, kutsun heidät tervetulleeksi tänne. I don't see them here. En näe heitä täällä. The Lord is saying, please, Herra sanoo, pyydän. loving the world and being busy with the world. Se, että sä rakastat maailmaa, että kiireinen You know, the heart was in Sodom. koska voitte nähdä, kuinka Lootin vaimon sydän oli siellä Sodomassa. And if the Lord judges sin, Ja jos Herra tuomitsee synnin, he's going to judge it again. hän tulee tuomitsemaan sen jälleen. Loving the world. Maailman He sent me here Siksi hän on lähettänyt minut to tänne. announce separation of the church. Mun nyt erottautuminen seurakunnasta. I want to finish by the following. Haluan lopettaa seuraavaan. I want to finish with the book of Daniel chapter, begin with Daniel chapter 12 verse 1 Aloitetaan Daniel 12 ja 1 and Ezekiel chapter 20, 33, 38. ja sitten Hesekiel sen jälkeen. And he says at that time, my beginning of the nations, but at that time your people, everyone whose name is found written in the book will be delivered. He says, at that time Michael, the great prince who protects your people, will arise. Hän sanoi, siihen aikaan nousee Mikael, se suuri enkeli ruhtinas, joka seisoo sinun kansasi lasten suojana. Ja se on oleva ahdistuksen aika, jonka kaltaista ei ole ollut siitä saakka, kuin kansoja on ollut hamaan siihen aikaan asti. Mutta siihen aikaan pelastaan sinun kansasi From the beginning, creation of the nations until at that time. But at that time, everyone whose name is found written in the book of life will be delivered. ja se on mutta siihen aikaan pelastaan sinun kansasi kaikki, jotka kirjaan kirjoitetut ovat. At one time, the Lord showed me the ISIS coming from Syria to attack Israel. Yhdessä The Lord speaks me about Israel also, ja te not tiedätte, just the church. ja tiedän, että te tiedätte, että Herra puhuu minulle myöskin Israelista, ei ainoastaan seurakunnassa. Even before the war with Sota siellä Iranin kanssa räjähti, niin olin siellä parlamentissa Okay. puhumassa heidän kanssaan siellä Okay, so Israelissa. at one time the Lord spoke to me about the threat of ISIS coming. Joka tuli sieltä Koljanin vuorilta hyökkäämään This is Israeliin. before the war with Iran came. Tämä on se, kun ennen sota syttyi Iranin kanssa. When we agreed with all the Israeli ambassadors to prepare, and they were surprised. So finally we agreed, this one of Iran, you go yourself. Joten me puhuimme Israelin näiden suurlähettiläiden kanssa siitä tulevasta Because Gazasta. the one war coming. Israelin suurlähettiläitä ja sanoi, että valmistautukaa, From sota Gaza. on tulossa Gazasta. As you Herra puhuu meille myöskin Israelista. and that was July 26th, the year 26. päivä heinäkuuta 2020, 4 vuotta ennen in a sotaa, global program, really. globaalissa ohjelmassa. Before that, he will show you that program. I don't know how swift Randy can do things here. In this, Sanon, että ohjuksia tulee Gaasasta, tulee olemaan sota so I Gaasan began to kanssa. look for Israeli ambassadors and telling them, please, can you tell Jerusalem prepare for war? Joten etsin näitä Israelin suurlähettiläitä ja sanoin heille, voitteko valmistaa And Jerusalemin everything was sotaan. done well until I told them really very well. Even the last minutes, really, the last minutes. Jopa viimeisenä The minuuttina. last minutes, because Kerron I heille. meet with them. Sometimes I'm invited to give a talk in the parliament, and then they come also, and then we have a meeting first, and I share with them. Even the last meeting before it happened, I said, coming in October.
Jopa siinä viimeisessä kokouksessa, kun tapasin heidät, sanoin, että se tulee lokakuussa. And so, Joten but I was very surprised olin tosi yllättynyt, that Israel was surprised. I bless you eternally. Yes, yes, yes. Oh, yes. You understand me now, right? It's not easy here. ei ole helppoa täällä. So now what I'm saying, I was Se, mitä surprised olin that yllättynyt. actually that was surprised Israel. Että se yllätti Israelin, Because I had told them severally to koska olin prepare. sanonut heille useasti, että valmistautukaa. And that's why now, during the Gaza war, Gazan sodan aikana, when the Lord spoke about war with Iran also coming, koska kun Herra puhui, että sota myös Iranin kanssa on tulossa. now we agreed with the ambassadors Nyt olimme samaa mieltä näiden suurlähettiläiden kanssa, that on this one you go to Jerusalem yourself. että mene itse sinne Jerusalemiin. And that's why you see we were in those meetings in the parliament, meeting them in that talk there that he showed you, the conversation, many of them in their offices and also in that conference there that he showed you. I think he did show Olimme that tuolla conference parlamenttitalossa ja with the sitten chief rabbi and all that. tapasin monia ihmisiä siellä, Yes. tämän päärabbin ja muita All of them, edustajia, even in that conference. johtajia tuossa konferenssissakin. Okay, yes, and telling them about missiles coming from Iran, that please prepare bunkers and bomb shelters, put enough water, medication, because there is war with Iran about to break out. Say, Iran? Why Iran? We're already tired of Gaza. I said, please prepare for war with Iran. Sanoin heille, että valmistautukaa sotaan Iranin kanssa ja sanoin, että sit valmistakaa sinne väestön suojaa ja laittakaa sinne tarpeeksi vettä ja ruokaa itsellenne. And then it happened. When I left, just a few months, it happened. Ja sitten parin kuukauden päästä, kun lähdin, se tapahtui. So one of them, Joten yksi heistä, the Lord showed me that the threat is coming from ISIS in Syria to attack Israel. Herra näytti, kuinka se vaara tulee sieltä Isiksen kautta, Syyrian kautta. And then I told the Lord in the dream, Ja sitten sanoin Herralle, agreed because I have one-on-one with the Lord. ja hän oli He samaa agreed. mieltä. Hän oli samaa mieltä siitä. And then I told him, come with your cloud and protect Israel. Ja sitten pyysin häntä, tule pilvessäsi ja suojele. Coming back to Temple Mount, but later, when the time is ready. Hän näytti minulle, kuinka hänen pilvensä tulee sinne temppelin vuorelle, mutta myöhemmin, Now, nyt, and samaa mieltä. then this was fulfilled. Sitten tämä täyttyi. Can you put the sound so they hear the footprints of God? When you hear that Adam and Eve Jäljet kuultavissa, kun Adam ja Eeva kuuli hänet ja juoksivat pakoon, he kuulivat tämän äänen. these are the footprints of the Lord. Nämä ovat Herran jalanjälkiä. Like this, they put down, they now use camera. Ja sitten nämä Israelin sotilaat laskivat aseensa ja Along the border, only along the border. ja aivan kuten sanoin siinä profetiassa, että se tulee ainoastaan On- But what you don't see there mutta se mitä ette näe tässä, is Michael the archangel. And his height is about twice the height of man. ja hän on noin 2 kertaa suurempi kuin ihminen. Hän oli leimuava miakka kädessä And he was doing like this. ja hän teki tällä tavoin. And he was God showed me Ja sitten Herra näytti minulle, that he is every inch of the border through the ties. joten kun hän sanoi, että suuri enkeli ruhtinas Mikael, joka seisoi sinun kansasi lasten suojana, In the message today. haluan nyt lopettaa seuraavaan, jotta voin aloittaa. Jeremiah tämän päivän 30 sanoman. verse 7 and then Ezekiel for Jacob, but he'll be saved from it. Hän sanoi, voi, suuri on se päivä, ei ole sen kalta, mitä olen juuri sanonut. That the tribulation is not for you. Että ahdistuksen aika ei ole teitä varten. That's why I'm here. Siksi olen täällä. That's terror.
kansakunnan heidän elämäänsä. Before we go really into the attributes that makes you understand, is this nation really receiving the eternal gospel? Has it been delivered? There are attributes. Ennen kuin menemme niihin attribuutteihin, ominaisuuspiirteisiin, voimme tarkastella, onko tämä kansakunta todella vastaanottanut iankaikkisen evankeliumin. There are deliverables. There are components of that gospel we are going to look at. Siinä evankeliumissa on tiettyjä komponentteja. Hallelujah. Halleluja. But before we go there, Mutta ennen so kuin- you cannot say, oh, you see, we are a modern nation. We need a modern one because now we are modern. Not at all. Ei todellakaan. Not at all. Ei todellakaan. Koska siinä on Jumalan täysi puhtaus. It has now it. Number one, you see that it is of divine origin, divine. When the Alkuperä. Lord took me into heaven, let me give you some mature ugali in the throne room of God. Kun Jumala vei minut Jumalan valtakuntasaliin. Okay. Ja sillä kultaisella kävelytiellä on semmoinen leveämpi keskiosa, joka on semmoista keltakultaa. Halkeamia, mutta se ei ole halkeama. Ne ei ole halkeamia, vaan se on vain sellainen muotoilu. The church in Finland into the throne of God. Ja siinä on kaksi semmoista reunaa, jossa on semmoista pyhän hengen I persoonaa. don't know whether you are aware that I meet the person of God the Holy, carrying the ark of the covenant of the Lord. Kantain Herran liiton arkkia. Sitä sieltä kantosauvoista. Like this. Tällä tavoin. And they were walking on the golden walk. Ja heillä oli siivet. And then they placed at the throne a lot of praise and thanksgiving in the mighty name of Jesus. Ja sitten hän sanoi, Say there, it is the Lord instructing you to say. muistakaa kaikki mitä sanoit, se on Herra, joka on. Them on the golden walkway. Hän tuli sitä kultaista kävelytyötä Look at this pitkin. now. Katsokahan tätä nyt. Myöskin kypsyä. No more time for infant church anymore. Now when he sits, become like diamond, become like glass. Hän istuu siellä kultaisella armoistuimella. He goes up like this. There's a way he breaks again and thin like this and a big one again. You know, it's tremendous, Yes, but bigger. Hän peitti minut tällä tavoin, mutta paljon suuremmin. I went to. Nämä enkelit saarnaavat sitä ikuista evankeliumia. They are big, the eternal. Evankeliumia itse Herran Jumalan läsnäolosta käsin. From the throne of God, hit like this, dreadful. I have not described that to you. Sieltä Jumalan liiton arkin sisältä, se on tosi peli. Että ohjeistus Suomelle nyt. Is to put back the original gospel of the Lord. On nyt tulossa. He says, Hän sanoo, meaning divine purpose also. hän oli myöskin iankaikkinen tarkoitus. Meaning independent, Teologian professorista, joka kirjoitti jonkun kirjan. Ei todellakaan. independent gospel. Hän tuli itsenäisesti, tuonut ihmistä. And he preached it as it is. Ja hän annasi sitä niin kuin se on. Että mitä voi vähän muuttaa sitä. It voi belongs hyväksyä to sen. him. Se kuuluu hänelle. And he preached it. Anna hän nopea katsoa. Hän He's katsoo checking WhatsAppia, the mitä ihmiset Twitter. sanoo. What are people saying? Hän ajattelee, mitä ihmiset sanoo. Ihmiset rakastavat häntä How can they love you Kuinka when ne they voi- have accepted hope? oikeussaleihin. How? Kuinka? Korkeimpaan oikeuteen. Okay, yeah. So with his glory, you can imagine, I don't care about public opinion. Todellakaan välitä. All I care is what he thinks. Kaikki mitä välitän on, mitä hän My ajattelee. audience. Hallelujaa. Today, pastors worry so much, they want the members of the church to love them. Please don't change it. Teidän täytyy saarnata niin kuin se on. Älkää muuttako sitä. Because if you don't, Näin lentävän keskitaivaalla erään toisen enkelin. and he had the eternal gospel to
maan päällä to asuvaisille, every nation, kaikille kansanheimoille, every tribe, every people. kaikille ihmisille The eternal gospel is also universal. lähteä. When you receive it, you must go out now to Estonia. You must go to Copenhagen, every community. Kaikki kielet, kaikki yhteisöt. That God has honored the communities of a tribe in Kenya, or you are a Finnish community in Jyväskylä. Receive the same gospel. Hän sanoi, teidän kaikkien täytyy vastaanottaa sama evankeliumi. 49 verse 6. 1. Mooses 12 ja 3. Genesis 12 verse 3, Isaiah 49 is universal gospel. Ja sinussa tulevat siunatuksi kaikki sukukunnat maan päällä. Tämä on nyt se iankaikkinen evankeliumi universaaliudessa. It is for every tribe, every kaikille- language, every nation, every people. Tribes of Jacob, and bring back those of Israel I have kept, Hän sanoi jakanut pakanain valkeudeksi, that my salvation may reach the ends of the earth, Japan. Because koska the Finnish society is in moral decay, spiritual decline. Suomen seurakunta on semmoisessa hengellisessä rappiossa. Spiritual decline. Hengellisessä rappiossa. Laskutilassa. Laskutilassa. What is wrong with Mireille? She cannot move. Fear of God. Heillä oli ominaista Jumalan pelko. And you are going to see very shortly Ja tulet näkemään in fear. My Lord. pastorit sanomaan, että ei Jumala halua, että elätte missään That is pelossa. terrible. Haluaa, että me pelkäämme häntä. Without the fear of God, you cannot even worship the Lord. Ilman Jumalan pelkoa. Juokse Suomeen ja ennallista se saarnastuoli. That they may receive the true gospel and stands up Pastori vain seisoo and says he's now gay. ja sanoo, että nyt hän on homo. How much? Jumalan pelko. The Lord is saying, put it back Herra sanoo, aseta se takaisin. for the Joka church. kuoli seurakunnan He is now puolesta. coming. Hän on nyt tulossa. Takaisin Jumalan pelon ihmisten sydämiin. The women will start saying, no, no. Ei, koska pelkään Jumalaa, en voi pukeutua minihameisiin alasti tällä tavoin. Hallelujah. That if you look at the example of the people that did not fear the Lord, Kun Lucifer palvoi siellä, palvojana siellä Jumalan edessä, Jumala loi tulijärven hänelle ja hänen enkeleiteen. his fallen angels, Hänen langenneille Lord. Oi Herrani. when Sodom and Gomorrah have a place in the lake of fire, Heillä on paikka tulijärvessä. Egyptian king did not fear God. Kun ne egyptiläiset kuninkaat eivät pelänneet Jumalaa. Hallelujah. Hallelujah. And the list is long. Ja lista on The lake of fire. tulijärvi. Korah, Dathan, Abiram did not fear God. The earth opened. The lake of fire. Judah did not fear God. Kun Juuda ei pelännyt Jumalaa, The lake of fire. tulijärvi. Holocaust, 1 out of 3. But then now in the tribulation, 2 out of 3. Jos et pelkää Jumalaa, The lake of fire. tulijärven pelon. And he does not say, oh, God loves you. God loves you. Did you hear him say, it's good? Eihän se ole Jumalan hyvä? All the time. All the time. Kaiken Did aikaa. not. Ei, hei, omistaja. God is the one that gave you breath of Pelätä Jumalaa. the thing that is lacking most in the church in Europe, in the church
If you look at the way women are dressing going to church, you say, really, you were going to church? Herrani. You dress like this going to church? Pukeudut noin ja menet seurakuntaan? Seurakunnasta. They think the Lord is like their brother, He ajattelevat Herran heidän preparing the church for the coming of the Messiah. ja tuo maa julistaa iankaikkista evankeliumia, kun katsot heitä. You see them have the reverence to God. Näet, kuinka he kunnioittavat Jumalaa, pelkäävät Jumalaa. Fire. Tulijärvi. Uzzah Ussa did not fear ei God. pelännyt The Jumalaa. lake of fire. Hallelujah. Hallelujaa. And the second attribute that the gospel must deliver is, Kunnia, and he's kirkkaus. saying Ja hän sanoo, that the thing that is lacking in Europe now, consider that Jesus came all the way from heaven and died for Jesus. että Jeesus tuli ja kuoli ihmisten puolesta, nousi ylös kuolesta ja missään muulla. If you consider that he died and defeated death, Jos otat huomioon sen, että hän kuoli, I can participate in the first resurrection, nyt voin ottaa the osaa. glorious resurrection of Christ. Herrani. He did not come in the Hilton. Ei hän tullut Hilton hotelliin. King of
run. koska hän käski meidän täytyy juosta. We must run. We have no choice. Heat of fire. Että jos otetaan niin kuin tulenliesket He's saying, iskevät keuhkoihisi. if, number two, the reason the gospel must be taken in a hurry Se syy, miksi evankeliumi pitää viedä is that kiireessä, if you just consider the severity of the lake of fire. jos otat huomioon tulijaren vakavuuden. I went to Germany, Menin Saksaan and when we were doing the meeting in Stuttgart, ja pidimme kokouksen Stuttgartissa. I was telling the church, the senior church leaders who came to receive me, Sanoin niille seurakunnan sanoin heille, että olen tullut myöhässä, tuntuu I niin should have pahalta. come earlier. Mun olisi pitänyt tulla I aikaisemmin. feel bad that I've delayed sleep Jotkut ihmiset ovat kuolleet without hearing your voice. ilman kuulematta ääntäsi. You Aikaisuuden. must run to every street of Helsinki, knocking every door. Sun täytyy juosta joka Se pahin asia, mitä he voivat tehdä, on, että he avaavat oven ja paiskaavat sen naamasi eteen. We always hear how we have not loved Jesus that much. Me olemme kuulleet, kuinka sitä ensimmäistä alkuseurakuntaa vainottiin, niin What an oli opportunity, että koputat my jonkun Lord. oven ja tuot heille evankeliumin, If you share that sylkevät testimony, naamaasi. all there for the Lord. Mikä mahdollisuus kärsiä Herran But he's puolesta. saying, number one, Mutta hän sanoi numero because of yksi, the sen välittömyyden tähden meidän täytyy juosta with the eternal gospel. iankaikkisen evankeliumin. And number two, because God commanded, we must run. There's no question. Ja koska Jumala käski, me otat huomioon Tulijärven vakavuuden, että haluat kenenkään Suomessa joutuvan Tulijärveen. Number four, if you consider to finish this. Meidän täytyy juosta evankeliumin kanssa, mutta täytyy saattaa And the Lord is saying Ja that Herra sanoo, this eternal gospel että tämä iankaikkinen is evankeliumi totally different from the modern gospel. täysin erilainen kuin se moderni evankeliumi, jonka näet toinen Timoteus It's totally when people will not put up with sound doctrine. Ja aika tulee, kun ihmiset eivät kestä terveen halunsa mukaisen Ai. opettajia kuullakseen sitä, mitä kulloinkin mieli tekee. What a tragedy. Mikä makean profetian. Hallelujah. Halleluja. This gospel. Iankaikkinen evankeliumi on täysin erilainen kuin 2 tämä. Timothy chapter 3:1 verse. Ja yksi eteenpäin. Mark this. There will be terrible times in the last days. Mutta tiedä se, että viimeisen Abusive, herjaajia, disobedient their parents, vanhemmilleen tottelemattomia, ungrateful, kiittämättömiä, unholy, epähurskaita, pettureita, having a väkivaltaisia. form of godliness. Heissä on jumalisuuden ulkokuori, But God is coming to judge sin. No, that's your opinion. josta puuttuu You must put it back teidän täytyy asettaa se to takaisin. save this nation. The power of the gospel is holiness. Evankeliumin voima on pyhyys. Hän With your son, by the market, supermarket, with the flyers, with the handbills, you must. ääni sanoo julista. You say, a voice says, Ääni sanoo julista. cry out. Look at the word, I cry, I cry. Ja hän sanoo, minä julistan. Ever since I came here, Huoho. and their prosperity is like flowers. Those buildings will tumble down. Big rivers. Ja suuria jokia. The people of Europe risk their lives He opettivat myöskin, kuinka palvoa häntä. He and opened schools ja avasivat to kouluja. teach the insurance cards, Ja semmoisia terveyskortteja. health insurance in trains that arrive on time. He palvovat junia, jotka saapuvat ajallaan. And so the Tekee IT and he said, run there. Hän sanoi, juokse sinne. He said, I cry. Hän sanoi, julista. If you know that, you run with the eternal gospel. Jos tiedät tänään, niin tämän juokse. Revelation 14.
Kuten näimme ilmestyskirja 14 it must deliver the fear of God in the life asetuksensa and not give away but the Lord.